Jee! Mä nauroin tälle yksilölle. The floor is gonna break. Tämäkö on siis Ritsu? Koska sit sä saat tosta. Siinä on yksi vakaa. Okei. Kyllä sä oot tuvaamaton mies. Kuvan. Ei, missä sä oot? What you doing? Millä sä otit tää kuva? Ei voi pallot, kun mulla on perseen passaa. Kela on oikein. I found my lover. Mä en koskenut siihen. I found my lover over here. Se on se kun aina bonat saa 100. Kivaa, jos on kuitenkin. Joo. Mä oon kaikkea tuolla alussa. Vittu, sit kun Ritsussa jotkut vituulut sessart alkaa sataa, niin halliin pakoon. Vittu kun CSK on hallia edes vittu. Ei vittu, ei myös maksta vittu sisään aina. Ei tarvii. Mut ei oo mitään, alkaa vittu puolen tunnin päästä. Pitäisikö lähteä liikkuu? Joo, käydään siinä meidän huvilassa. Ai joo, mitä joo? Yrjäläinen oli taas niin tärkeä tää sun oikotie. Oo vittu, mä menen ton joka päivä. 3500. Ei vittu, ihana väri. Ai jaa, okei. Tää on minun huvila. Mitä sä? Onks niin rakastanut? Sit täällä on mun skeittispotti ja tää on ihan ylivoimainen. Me ollaan kuvattu tässä Olli-Veikko. Moro Henri. Moi! Kuuluuko? Mä teen velkaa noista housuista. Okay. Me lähdetään menemään. Aina oikealle puolelle. Tästä vaan No mistä mukaan. huomataan, että olemme Riksussa? Tästä vaan mukaan. Pyörä helvetti. Vittu noin edes lukosta tuolla. Huomaa, että me ollaan Riksussa. Olemme saapuneet Gettoon. Jyri! Tää menee tähän. Se on muuskeet peli. Mä en Jäädä. Keittää vähän aikaa. Ei, kyllä se jotenkin vaan päältä. Noin. Joo, siinä. Ykkösen. Siis mikä toi Turku valaise piste? Siis meillä on Mistä sä oot saanut ton paineen?
Turussa sellainen liike kuin Jukka Tukku. Mä rakastan sen paras. Sieltä saa. Ne oli siellä keikalla niin sit. 2001. Sano jotakin. Moro. Tässä. Tää ei oo se transfer, mutta tää on tuota. Onks mitään muuta? Transferi, eikö sä äsken kuvannut sen? Näytä missä. Alkaa vittuun täältä mä vaan... Ei vittuun. Hörläinen, annatko sä tuon mun repon 17? Tuleeks Huuskolla tänne? Yrmä uskoa, että sä saat. Jälleen kerran. Herra Vienero. Kyllä on ABC:kin myytiin jotain. Niin on, kerro jotakin. Tämä on vaikea. Siis paljon sä heität hukkaan. Jumala. Sä heität ton verran hukkaan, Kare. Ei vittu mikä peli. Korjataan parit vittu. Ara, miten se oli? Sivelellä. Vittu, kohta se lentää jonkun silmään. Tulee, kun annat vaan vittu vaikka. Vedetään perusveet. Mä vittu sanoin. Sä oot vaarallinen. Kano.